Takakolmiolla pelikans edelleen pyörittää 5-3. Fortuna nyt poikittain. Sopanen laukoo tolppaa. Tässä edessä on kaksi tolppalaukasta. Pelikanssilla nyt kiekko on maalissa ja se on 11 maali on Juha Leimulle. Aivan hurja on tämä Leimun tahti. Ja yleisö edelleen jatkaa purnaamistaan. Aivan hirveä viheliskonsertti on käynnissä. Potulli, Leimu. Suunnittelee laukkaista ja vetää toisen kerran kiekko pömpeliin. Ja maalien välillä ainoastaan 19 sekuntia, kun Leimo pummittaa ja tällä kertaa yläriman kautta kiekko sisään. Ottelun käännekohta toisen erän loppupuolella. Jypille kaksi ulosajua 35 sekunnin sisään ja kolme maalia Pelikanssille. Ja Pelikanssille kiekko jää Leimu. Siinäkö on kolmas maali? Juha Leimu ja nyt annetaan tehdä SM-liigan historiaa ja tehdäänkin kolme maalia putkeen lyhyen ajan sisään, mutta tätä tarkistellaan kuitenkin videolta. Se on kautta aikain Pakin tekemät historia kolme nopeita maalia, mikäli tuomaristo tämän maalin hyväksyy. 44 sekunnin sisään sama mies pommittaa kolme maalia. Ja kyllähän tämä maali on, mutta kummalle merkataan. Tyrväinen siinä kävi tuomaristolle jotain sanomassa ja todennäköisesti kävi sanomassa, että se merkatkaa Leimulle.